Missä me ollaan? No Elimäellä tietenkin. Tiedätkö, että Elimäen historia on niin uskomaton, että sit voisi kirjoittaa tuhansia kirjoja. Esimerkiksi 1600-luvulla Henrik Vrede pelasti Ruotsin kuninkaan Ruotsin ja Puolan välisessä sodassa. Kaveri menetti henkensä, mutta hänen leski sai kuitenkin palkinnoksi maita täältä Elimäeltä ja hän jää suku edelleen omistaa niitä. Tulevaisuuteen Elimäki on tulos vauhdikkaasti, kun Korjalo asuntomessut 2019. Mahtavaa kehitystä. Arboretum, eli puulajista. Herra Tigerstedt perusti yli 100 vuotta sitten Mustilaa upean arboretumin. Siellä on 50 000 kävijää nykyään vuodessa. Tämä, missä mä nyt samoilen, niin tää on vaan ihan elimäkeläinen metsä. Aika makea paikka tääkin, mutta kyllä Mustila on vielä vähän hienompi.